marraskuisissa merkeissä tätä viikonlopun alkua on vietetty. Nimittäin vettä on tullut jonkun verran tasaisena kiihkuna täällä jotain Lielenpohjassakin ja piha on kostea märkä, ei kuitenkaan hikinen. Ja kuukausi sitten oli myöskin vesi melkein lainehti täällä studion pihamaalla, missä oli vähänkin alavampaa, niin sinne tuo vesi kerääntynyt, nimittäin syksyllä toi maa ei vedä niin paljon vettä kuin kesällä, ja kun ei ruohokaan enää sitten kasva. Näin, ja tosiaan luonto viikonloppu, vaikka onkin Halloween, eli pyhäinpäivä tänään lauantaina 3. päivä marraskuuta. Ja kertopa mulle kuuntelijoillemme, this is Scandinavian Weekend Radio. Behind the mic is DJ Häkä. We are now broadcasting 11980 kHz on 25 meter band and 5980 kHz on 40 meters and on medium wave 1602 kHz. This is Scandinavian Weekend Radio. Ja paikallisesti lähetämme locally we are broadcasting 104.2 MHz FM stereo. Kylläkin lähetämme stereona. Ja tosiaan tänä viikonloppuna on tämä luontoläjäys, joka on nimeltään Joutsen pongaus. Tämä on varmasti muissakin tiedotusvälineissä, mutta Häkäkin voisi tänä aamuna vähän tätä asiakin ohjelmaan. Marraskuun ensimmäisenä viikonloppuna 3. ja 4. marraskuuta Joutsen pongauksessa se on ensimmäistä kertaa Suomessa levähtävien joutsenten lukumäärää ja hankitaan tietoja joutsenille vaarallisista sähköjohdoista. Pesimäajan ulkopuolella laulujoutsen viihtyy parvissa ja hyvin